No niin, tervetuloa Kadin haastatteluun. Kadi, mikä on sinun koko nimesi? Kadi Tuomela. Okei, mikä on sitten sinun lempinimesi? Ei sitä ole. Tykkäätkö sinä paljon peseytymisestä? Kyllä. Ja se nyt näköistäkin. Sitten pikku mainoskatko ennen kuin jatketaan. Osallistuneet lottoon. Ensimmäisenä Liiren Spetsoppien lotossa on vuorossa sellainen voitto kuin 5 pusua. Lauantaina osallistu. Kadin haastattelu jatkuu. No niin, miltä sinulta tuntuu olla vuoden julkis? Mikä se on? No julkis on niinku suosittu. Mikä on suosittu? No mennään heti seuraavaan kysymykseen. Mikä on sinun ikäsi? Mikä ikä on? En minä muista. Okei, ja ihme. Missä koulussa sinä käyt? Päiväkodissa. Eli etkö mä vanha ole? Ei. Haluatko sinä kysyä jotain minulta? Onko sä kännissä? En. Okei, hyvä tietää. Seuraavaksi vuorossa Bupla. Bupla! Pyy! Okei, valitettavasti Bupla on päiväunilla, joten häntä ei voi oikein haastatella. Seuraavaksi on Saku Tuomela. Eikö? Otetaan Pikachu. Pokemon, it's Pikachu! Eli siis Pokemonia haastatellaan Pokemonia. Mikä on sinun oikea nimesi? Is that Batman? It's Pikachu! Eli Pikachu. No. Mikä on sun lempinimi? Mikä se oli? Ei Pika. Ei sulla ole. Eiks Pika ollut? En mä oikein muista. Pika varmaankin. Selvä. Mikä on sinun toinen nimi? Mikä se oli? Katsu. Mikä on sinun sukunimesi? Ai. Mikä on sukunimi? Se oli Pokemon. Okei. Siihen loppui haastattelu. Moi! Harry Potter. Ei näy. Sä katastrofi. Hei hei!